Me Recoverilla heräämme joka aamu merkityksellisen työn takia. Olemme arjensuojelijoita kestävämmän maailman puolesta. Jokainen meistä on osa rohkeaa yhteisöä, joka uskoo pienten tekojen johtavan suuriin asioihin. Olemme Suomen johtava vahinkosaneerauksen ja korjausrakentamisen ammattilainen. Kyky ennakoida ja suunnitella arjen elämää pienentää riskiä suurista vahingoista ja vahingon sattuessa mahdollistaa paluun arkeen mahdollisimman nopeasti, tehokkaasti ja turvallisesti.